Oi vitsi sentään. Pysähtykää rikolliset ja makavat mätämunat. No voi selleri sentään, miten hieno ilma. Ai. Nyt sounetaan ja aletaan eteenpäin. Sinä, random tyyppi, hei sinä niin. Sinä, pitää. Niin kato, hei, siis voiks sä, kato, no ton tuolla, no nääks sä ton tuolla noin toi. Niin kato, voiks sä antaa, se on toi Teemu silitysvehje. Voiks sä, kato, kun mä oon nyt siihen niin ihastunut, kun toiset on miehiä ja toiset on naisia, niin minä tykkään laitteista. Ja siitä puheen ollen, niin mami kun puki tätä heijastinliiviä, niin semmonen juttu, että se sanoo vielä, että mahdollisimman vaarattomiin tilanteisiin pitää joutua. Niin sen takia tässä keskellä autotietä olenkin. Ja samaan aikaan se laittoi mulle vaseliinia semmosiinkin paikkoihin, mistä ei sovi herrasväen kanssa puhua ääneen. Mutta jos et sinä nyt tee sitä, niin minä joudun antamaan sinulle jääkylmän pistoksen kuumaa vettä naamaan. Voiks sä nostaa toi ja hakee sen mulle, niin leikittäis yhdessä tässä ammeessa. Niin, kato, voiks sä nostaa, kun enhän mä ite mitenkään voi nousta tästä, kun me ollaan yhdessä elästä 8 päivää sitä, että sinä muistutat sitä pikkukakkosen Ransua. Ransu on oikein paha kissa. Ransu on niin paha ja sinulla on samanlaiset hiuksetkin. Ainoa vaan, että Ransulla ei ole hiuksia. Mutta eihän siitä mitään haittaa. Niin, että voiks sä nyt, voiks sä käydä hakemassa ton, voiks sä, että minä toivoisin, että sinä tekisit minulle yhden palveluksen. Käyt nyt hakemassa ton noin. Voiks sä nyt, voiks sä käydä hakemassa sen, voiks sä käydä, että voiks sä nyt ihan totta, hei. Voiks sä, kato voiks sä, oi nyt voiks sä, ihan totta niin voiks sä, oi. Näytänkö mä siltä, että mä voin?